alkuun mä olin ihan sata varma, että joku tarkka silmäinen henkilö on jo huomannut, että mun kaulassa on joku punainen jännä läikkä. Niin haluan sanoa vaan sen, että mä leikin mun kissan kanssa ja se ehkä vähän eskaloitu se tilanne, niin minä kärsin hieman. Mutta olen elossa ja täällä olen kuvaamassa teille toka vikaa tämän vuoden videota. Okei, eli siis mä tein joskus ennen kesälomaa tämän videosarjan ensimmäisen osan. Ja tässä on siis pointtina se, että mä teen slaimia. Miksi tuo vilkkuu tolleen ärsyttävästi? Mutta silleen, että mun tilaajat saa Instagramin kautta äänestää, että millainen siitä slaimista sitten tulee. Eli ensimmäisenä, jotta me voitaisiin tehdä slaimia, niin me tarvitaan liimaa. Ja mä kysyn, että laitanko mä valkoista vai läpinäkyvää liimaa. Ja 83% vastasi, että läpinäkyvää, niin laitetaan sitä. Okei, seuraavaksi kysyin, että minkä tekstuurisen mä teen tästä slaimista. Ja tässä oli vaihtoehtona partavaahto tai vauvaöljy. Ja 53% vastasi, että vauvaöljy. Seuraavaksi mä kysyin, että lainaksi on perunajauhoja vai käsirasvaa. Ja 64% vastasi, että käsirasvaa. Niin mä laittan sitten tähän vauvaöljyliimaseukseen vielä käsirasvaa. Eli seuraava kysymys, tekolumi vai tekolumijauhe? Ja mikä ero näillä on? Tekolumi on semmoista niinku muovista. Ja sitten tekolumijauhe on semmoista, että siihen pitää lisätä vettä, jotta se niinku turpoaisi ja sitten tulisi niinku semmoista tekolunta. No, 56% äänesti, että tekolumi, niin mä laittan sitten sitä siihen seokseen, mikä mulla on sinne jo huonostunut. Mä en osaa puhua tänään. Sitten lisukkeita. Mä tein silleen, että mä otin 4 eri lisuketta. Eli mulla oli semmosia tosi pieniä slushy beatsejä, sitten semmosia lumihiutalikoristeita, sitten semmosia strösseleitä ja hedelmäfimuslaisasioita. Ja sitten mä otin tän äänestysasian, että pitää vettää niinku sormi sen kohdalle, minkä haluaa. Ja tässä äänestetyin oli sitten nuo lumihiutaleet. Sitten mä kysyn, että lisäänkö mä hiutaleita. Täydellistä. Sitten mä kysyn, että lisäänkö mä hileitä vai paljetteja, ja hileet voitti. Ja mä oon tästä aika onnellinen, koska mä tykkään hileistä tosi paljon. Enemmän mitä paljeteista slaimissa. Ja seuraavana vuorossa oli kysymys, että lisäänkö foam-palloja vai enkö lisää, niin 57% äänesti, että lisää. Niin mä lisäsin sitten sinisiä foam-palloja. Ja mä ajattelin, että tässä tulisi niinku tosi söpön näköinen, että jos mä lisään niinku sinisiä foam-palloja sen takia, koska mä olin ennen lisännyt nuo lumihiutaleet, niin ne meni vähän niinku yhteen. Ainakin niinku värin kannalta. Ja seuraavassa kohdassa mä pilasin tän slaimin totaalisesti, koska mä kysyin, että mitä väriä mä lisään. Ja äänestetyn oli sitten tuo keltainen. Ja se näytti oikeesti räkävihreältä. Tää on aika ällättävän kuulosta, mutta oikeesti tuo muuttu tosi ällättävän väriseksi. Hyi että. Mut niin, aktivoinnin jälkeen tää slime oli ihan mukavan tuntonen. Tää oli minusta aika just mukavan tuntonen, koska tossa oli tuota tekstuuria sopivan paljon, et siitä lähti kivoja ääniä. Ja sit se oli aika venyvä, koska tossa oli tuota käsirasvaa, niin mä kyllä ihan tykkäsin tästä, mut tuo väri vaan niinku ei oo mun lemppari. No niin, ja seuraavaksi mä teen slaimin, mutta mä käytän tässä niitä aineksia, joita te äänestitte vähiten. Ja katson, että millainen siitä tulee. Eli ensinnäkin liimana mä käytin sitten valkoista liimaa, koska sitä äänestettiin vähemmän. Ja mä kans laittan tähän slaimiin pikkasen partavaahtoa, koska sitä äänestettiin kans vähemmän, mitä tota vauvaöljyä. Ja mä oon aika onnellinen tästä, koska valkoinen liima on helpompi aktivoida silloin, kun siinä on partavaahtoa. Ärsyttää tuo vilkkuminen. Miksi tuo vilkkuu tolleen? Sammutetaanpa tuo kokonaan sitten. Se ei nyt pysty olla ihmisiksi. Partavaahdon jälkeen mä lisäsin tähän perunajauhoja ja musta tuntuu, että mä laittan näitä liikaa. Tuo muuttui semmoseksi oikein kovaksi ja
kuivaksi. Seuraavaksi lisäsin tähän slimeen kanssa tekolumijauhetta ja mä aloitin sille, että mä ripottelin tuota tekolumijauhetta ihan vaan kulhoon. Erilliseen kulhoon, puhtaaseen kulhoon. Ja siihen sitten kaadan pikkasen vettä, jotta tuo lumi aktivoituisi. Tämän jälkeen mä siirsin tämän turvanneen tekolumijauheen sivuun hetkeksi ja lisäsin tuohon itse seokseen, mikä mulla oli, niin pikkasen tota kuivaa tekolumijauhetta. Ja tämän jälkeen mä tein, mä en tiedä oliko tää virhe vai ei, koska mä lisäsin tota aktivoitunutta lunta niin suoraan tuohon liimaseokseen. Yleensä se tehdään silleen, että niinku se aktivoitunut lumi lisätään ihan lopussa. Minä menin näin päin. Sitten mä katsoin, että mitä noista lisukkeista ollaan äänestetty toisiksi eniten ja lisäsin niinku sitä. Ja tämän jälkeen mä älysin, että mun olisi pitänyt lisätä sitä, mitä oltiin äänestetty vähiten. Eli mun piti katsoa uudestaan kaikki asiat ja mä en lähtenyt ottamaan noita koristeita tuolta erikseen pois, koska mä en vaan jaksanut. Eli mä katsoin, että mitä oltiin äänestetty vähiten ja sitten lisäsin niitä koristeita suoraan tuohon slimeen. Kelpaa? Hyvä, jatketaan. Sitten mä lisäsin tähän slimeen paljetteja ja osasin oikein kauniisti levittää nuo kaikki paljetit mun pöydälle. Ja tämän jälkeen mä lisäsin tähän seokseen myös pikkasen liimaa, koska tää oli oikeesti jo tosi kuiva ja mä olin silleen, että tästä ei tuu hyvää slimea, niin lisätään lisää slimea kuin liimaa. Sori, mä oon ihan sekaisin tänään. Ja vähiten äänestetty väri oli oranssi, niin mä lisäsin sitten tussista oranssia väriä. Ja tämän jälkeen ihan vaan aktivoin ton slimin. Mä käytin pikkasen partavaahtoa tuossa aktivointivaiheessa, koska se helpotti tota aktivointia huomattavasti. Lopputuloksena mä sain tollasen tosi ihanan mango sorbetti-värisen slimin. Ja mä tykkäsin tästä paljon enemmän mitä tosta ekasta slimista. Ja musta tuntuu, että syynä ei oo vaan niinku tuo väri, vaan myös se, että niinku minkä tuntunen tuo oli. Et tuo oli tolleen oikein pehmeä ja venyvä ja mä tykkäsin tosta oikeesti tosi paljon. Tässä oli tää video ja mä toivon todella paljon, että sä tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin muista pistää peukut pystyyn ja eipä mulla muuta, joten heippa ja me nähdään sitten seuraavassa videossa.